pulloon ja tervetuloa kurkistamaan mun kenkäkuoppiin. We'll be right back.
Me en tehnyt tätä videota sen takia, että me yrittäisin mitenkään kerskailla sillä, että me ollaan paljon kenkiä. Vaikka okei, onhan meillä paljon kenkiä. Vaan sen takia, että me halusin näyttää tämän kenkärakkauden kaikille teille. Kengät on se minun juttu aivan ultimaattisesti. Ja me oon kerännyt näitä jo yli 10 vuotta, joten kyllä niitä alkaa vähän kertymään. Mitkä kengät näistä oli sinun ultimaattinen lempari? Kerro ihmeessä kommenttiboksissa. Jos tykkäsit kanssa tästä musiikista, mikä soi kenkävideon taustalla, niin käy ihmeessä tsekkaamassa semmonen DJ kuin Joonas Hahmo. Me linkkaasin tähän videoon alaboksiin, suosittelen erittäin lämpimästi. Löytyy musiikkia YouTubesta. Mikäli tää video on vielä järkyttänyt sinun systeetä toisesta riittävästi, niin paina ihmeessä tuolta allalta tilaa nappia ja anna videolle järkyttävän iso peukku. Iso peukku. Se merkkaisi minulle ihan tosi paljon. Kiitos tosi paljon, että katsoit tämän videon ja myönnähän tuttuun tappaan sitten seuraavalla videolla. Lisää outouksia on tulossa aika piakkoin, joten... Hippatii!